Heipä hei arvoisa videon katsoja. Tota noin, kuten näette tästä videolta, niin jotain ollaan tekemässä mobiililaitteella. Me ollaan nyt yhdessä mun Android-tableteista ja pointti on tällä videolla esitellä Firefoxia. Ja juu, kyllä, pari videoa sitten mä ranttasin kovasti siitä, että Firefox on poliittisesti korruptoitunut, ja sitähän se on vieläkin, mutta juttu on nyt se, että tuohon Nightlyyn on tullut uusia ominaisuuksia, jotka sai mut innostumaan. Itse selaimestahan mä tietenkin on innostunut aina ollut, mutta siis ne poliittiset asiat, niin se on sitten vähän eri juttu. Mutta niin Firefox Nightly on siis tämmönen niin kuin julkinen testiversio, jolla käyttäjät pääsetään testaamaan sitä selaimen tulevia ominaisuuksia ennen kuin se tulee siihen niin sanottuun stable-versioon, eli vakaaseen versioon. Ja niin mennään nyt katsomaan, mitä uutukaisuuksia tänne on tullut. Ja nämä toiminnot, jotka tänne on tullut, niin kovasti ohjaisi mua vähän sen sillä tavalla, että mä menisin takaisin Firefoxin pariin, mutta joo, mennään nyt kuitenkin tutkimaan vähän, mitä nämä ominaisuudet on, mistä mä oon niin innostunut. Avataan Firefox, ja nyt täältä heti niin vasemmasta yläkulmasta huomaa heti jotain, mikä on tosi kiva juttu. Eli siellä näkyy DuckDuckGo:n hakukoneen logo, ja se tarkoittaa sitä, että tähän uusimpaan Nightlyyn on tullut DuckDuckGo sinne hakuvaihtoehdoksi. Se ei ole oletuksena, mutta se on saatavilla sieltä asetuksista suoraan, eli sitä ei tarvitse käsin enää tähän selaimeen laittaa. Eli nyt me saadaan vähän turvallisempaa hakuakin sitten käyttöön, jos näin halutaan sitä ajatella. No, sitten meillä on täällä jotain. Meillähän on täällä noita ottaa ne pois, ja sitten mennään. Eli meillä on nyt DuckDuckGo, ja sitten mennään lisäosiin. Ja nyt me nähdään täällä lisäosissa jotain uutta. Tämä Firefox, kun se päivittyi tämmöiseen uuteen versioon, siinä muutettiin käyttöliittymään kaikki, niin se menetti vähäksi aikaa kokonaan lisäosat. Ja lisäosat ei ole kokonaisuudessa vielä tullut takaisin, vaan nämä lisäosat, mitä tässä on, niin on Mozillan tai Firefoxin kehittäjien tämmöisiä niin kuin hyväksymiä tai suositeltuja laajennuksia. Ja muita laajennuksia tähän selaimeen ei vielä saa kuin näitä, mitkä täällä on valmiiksi ehdotettuna. Mutta isoin juttu on nyt se, että tähän saa laajennuksena sellaisen laajennuksen, mitä minä olen vaatinut kovasti Redditissä ja GitHubissa ja missä tahansa, missä mä oon päässyt Firefoxin kehittäjien kanssa yhteyteen, niin, ja se on nyt tullut. Ja se on tämä, Video Background Play Fix. Ja tämä korjaa ärsyttävän ongelman, mikä mobiiliselaimissa on. Mobiiliselaimissa yleisesti on semmoinen ongelma, että kun sä menet mobiiliversioon vaikka YouTubeen, ja sä rupeat katsoa videoa sieltä, niin se video pysähtyy saman tien, kun sä lähdet siitä selaimesta pois. Tai sä avaat toisen välilehden, et cetera, et cetera. Eli jos ei se video sivu itsessään ole aktiivisesti sulla siinä näytöllä, niin se video sammuu sieltä. Ja sä pystyt kiertämään sen sillä tavalla, että sä otit työpöytäversion siitä, eli tietokoneversion siitä sivustosta, ja sitä kautta se sitten toimii myös taustalla. Mutta silloin kaikki oli pientä, eikä se ollut millään tavalla optimaalista, ellei nyt ajatella tämmöistä tablettia, mikä mulla on tässä, mutta anyways. Niin tämä nyt korjaa sen, eli tällä sä voit myöskin mobiiliversiolla olla, siis verkkosivu mobiiliversiolla, niin sä voit jättää sen soittimen taustalla. Ja tämä on nyt vasta tullut tässä uusimmassa Nightly-versiossa. Ja mun mielestä tämä on nyt niinku ehkä yksi hienoin lisäys siihen, ja tämä tekee nyt tässä täydellisen. Adblock ihan tuli ensimmäisenä. Sitten on muutamia muita tietoturvalaajennuksia siellä saatavilla. Ja nyt sitten tämä ei enää ole
periaatteessa tietoturvaan liittyvä, vaan tämä on niin kuin yleiseen käytettävyyteen liittyvä laajennus, ja tämä taitaa olla ensimmäinen semmoinen. Niin se on nyt lopultakin täällä. Mä voin nyt näyttää tämän esimerkin. Eli otetaanpa tämä pois päältä. Ja mennään YouTube. Sieltä löytyy YouTube. Ja sen pitäisi nyt avata ihan mobiiliversio. Kyllä. Otetaan tästä nyt joku vaikka tommonen. No niin, me kuullaan siitä äänet kuin muut. Ja me painetaan tää selainen pois päälle. Niin musiikki loppu. Video pysähtyi täysin. Ja se on täällä kyllä, mutta se pysähtyi siihen paikkaan, missä me oltiin. No, mennään laittaa tuo laajennus nyt sitten päälle. Missäs ne on? No, mennään asetuksien kautta. Mentiinkö me aikaisemmin? Taisi se olla, että mentiin. Lisäosat, anteeksi. Video playback. Ja nyt se laitetaan sitten päälle. Mennään katsomaan, mitä tapahtuu. Mä en ole tästä muuten varma. Kokeillaan, toimiiko tää lennossa. Vai pitääkö tää tapikäännöstä uudelleen? Ha! Siellä jatkuu ja me voidaan tehdä mitä me halutaan tässä taustalla. Mahtava juttu. Eli tämä nyt on se, mikä korjataan. Tämä toimii siis YouTubessa. Tämä toimii LPRY:ssä, Vimeossa, tämä toimii lähes missä tahansa verkkosivulla. Kertokaa mulle, jos löydätte videosaitin, jossa tämä ei toimi. Mutta mä oon ainakin tullut siihen tulokseen, että tämä on aivan ehdoton laajennus, jossa Firefoxia käytät. Oli silloin aikaisemmin jo, kun käytettiin vielä vanhaa käyttöliittymää, mutta tässä uudessa, niin tämä teki tästä selaimesta periaatteessa täydellisen, koska valolliset osat itse asiassa, joo. Niin tästä me nyt niin kuin nähdään, että meillä on täällä lisäosissa. Oho, se ei mennyt. Ei näyttänyt sitä koko listaa meille. Mutta me nähdään, miten paljon. Ja nämä kaikki, suurin osa näistä laajennuksista, niin on tietoturvaan liittyviä. Että siellä on HTTPS, Everywhere ja uBlock, joka sitten estää mainoksia ja muita tietoturva-asioita lisää tuohon selaimeen. Okei, siellä oli Dark Reader, oli jo aikaisemmin, eli sen avulla me saadaan kaikki käyttöliittymät tummaksi tai oikeastaan miksikä väriksi tahansa, jos sä haluat sitä säätää enemmän, niin sillä pystyy sen tekemään, mutta se on aika raskas, mä en suositella sitä. Ja sitten on näitä tosiaan tämmöisiä tietoturvajuttuja, Search by Image on kanssa tämmöinen käytettävyyslaajennus. Google Share Fixer taitaa olla kans uusi, mitä ei ollut aikaisemmin. Mutta joo, nyt täällä toimii. Siis tää selain nyt on niin kun takaisin tavallaan siinä vaiheessa, kun se oli ennen tätä uutta päivitystä. Mutta me tosiaan tarvitaan vähintäänkin sellainen versio kuin 06. Tuossa se on. 0604. Ja kun tämä versio on asennettuna, niin sitten nämä ominaisuudet pitäisi olla. Eli siellä on hakukoneessa DuckDuckGo ja sitten on tämä background play fixi, play background fixi, niin kuin se oli. Mutta tämmöisen mä halusin nyt tehdä tähän näin nopean esittelyn. Braveissa, täytyy sanoa, Braveissa on itse asiassa samankaltainen ominaisuus olemassa. Eli siinä kanssa pystyy jättämään sen soittimen taustalle tai selaimen sisäisen soittimen taustalle, kun ollaan videosaiteilla ja muilla mediasaiteilla, jossa sisältöä soitetaan. Mutta sitten taas siinä on melko heikko mainosten esto. Se ei osaa niin hyvin tehdä asioita kuin uBlock pystyy tekemään. Siinä mielessä joo. Ja sitten tässä on tietenkin nämä tietoturva-ominaisuudet selaimessa itsessään tosi hyviä. Mutta se, että ne rupes lähettämään Mozillan kautta Firefoxiin poliittista viestintää, niin se
oli virhe, mutta Mozilla tunnetaan siitä, että se joskus tekee tommosia typeriä juttuja. Okei, ehkä. Joo, en mä tiedä, siis siihenkin pystyy tekemään mun mielestä kyllä semmoisen muutoksen, että ei oteta vastaan Mozillalta mitään, mutta sitä ominaisuutta itse asiassa ei tässä uudessa Firefoxissa vielä ole. Mutta se on esimerkiksi, se löytyy työpöytäversiosta, siellä on semmoinen ruksi siinä, että mitä se hakee niin kuin etusivulla sulle tietoja. Niin siellä on sitten semmoinen, että uudet ominaisuudet ja Mozillasta jotain tietoa ja muuta. Niin se ei niitä sitten, jos sä siellä ruksaat pois, niin sitten se ei näytä näitä Mozillalta tulleita ilmoituksia. On niin sitten mitä tahansa, tässä on itse asiassa ilmoitukset, mitkä nyt on vaan niin kuin Androidin sisäiset ilmoitukset. Mut joo. Semmoinen, että mä en nyt sen syvemmin mene tähän tätä niin kuin esittelemään, että kyllä Firefox on Firefox ja siinä sen, mutta joo, ei kai siinä sen. Kiitos kun katsoitte ja pistäkää kommentti alle, käytettekö muuten Firefoxia. Hei.